Hittipas mut! Arska, et hävii tätä nyt! Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa pelataan mun uuden duon Levan kanssa. Ja tämä duo tulee olemaan aivan sairas. Me tullaan pelaamaan Levan kanssa kaikki duo-cast-kupit plus FNCS-t ja kaikki. Ja me tullaan pelaamaan ne live päälle, joten tulkaa ihmeessä mestoille. Ei ketään vai? Tulee yksi tiimi. Siis mulla on 6 kilometriä parempi ländi kuin tällä. Ja tää tulee fiftaamaan silti. Tuliks se fiftaamaan? Ei tullu. Tässä on barreli niistä. Lähtikö tää rakuun? Stepis. Missä? Joo, mun luona. Tää koittaa karata ton kaverin sen luo. Siis mä en osu mihinkö täällä. Kaksi fightti. Okei. Tää varmaan saat sen. Jäi. Nois. Tuleeko se kaveri? Se kaveri tuli siihen osu mua aika hyvin. Mä missä se on? Onks se tossa samassa paikassa? Tossa rampilla nyt. Mä rännään. Joi sope! Jäi. Aaaa, stiilaukseen. Naps, anna saittuun. Jos ne ottaa heti se bossi. Joo, otetaan ne, kun tulee muita. Me starttaa, mä nopeutan tässä parit. Vedän nää sieltä. Voisko iso dudesoni pian spawnaa? On, nyt se on. Toimi, eikö se seinätaku enää toimi? Mä en tiiä, mä en koskaan työmpelä. Saatiin aika näppärästi. Aika näppärästi saatiin napattu. Naps. Mä impo. Läikö oikeeseen suuntaan? Toinen lähtyy. No, täällä on kaikki chestit paikallaan kyllä taas. Oh my god. Miten kukaan ei uskalla ländä? Siinä on spermaa jos haluut. Mulla on täppipurkki. No, vaihtaa. Ei nyt, tätä peliä ei voi enää häviä. Meillä on pelin paras lootti. Jos hävitään, niin se on splitti. Se on speli saman tien. Patun kanssa takalla. Ne joutuu häntä koitien välillä nöyränä. Pasu, tuukko FNCS ja mukaan. Kyllä liikoja. Ottas muutta! Annetaan muutta! Joo. Salaa venaa, mä voisin rakentaa sen ylös. Eikö se nyt ylös voi rakentaa sille? Joo. Kuinka korkealla se on? Jossa varmaan siinä. No niin. Hit! Missä se kaveri menee? Se dashta se on. Jäi! Nice. Spavena, kai toi spavena suoraan sun lattian päälle täällä. Suoraan. Tai kyllä se vähän pääs glidaa, mutta ei paljon. Mennään vaan. Kerro hakee 2 vaan, nyt ei trollata. Joo, ei trollata. 24 kräkki. Impas karku. 27 vaittii. Se on tuolla. Ohu! Teoma! Suoraa vittu. Ilmasta sinne pulkkaa. Ines. Ei mä missasin. Ei mä missasin tonkin. Tamme. Joo, mä oon tulos. No ihan töhelöi. Kaksi viis. No maines. Sitten kun tarvis laaserin tässä mä eikä. Impas. 27 siihen. 249 tohon yhteen. On poran näet kaiken kräkki, haitti. Jäi. Täällä on kultainen pumppu, jos haluu. Toinen haittiin kräkätty jäi. Kräkätty toinenkin, jäi molemmat. Okei, okay. Sä oot hyvä. Tuolla alhaalla oli kultainen pumppu, jos haluut. Kat. Täällä oli. Otin sen bootin tästä. Kato, siinä menee mopoki. Otti joo. Ui, sookeli. Nää oikeesti hittaa. Mä boksasin tän toisen. Joo, yks jäi. Kimppas. 50. Jäi. Polahti. Siis mä joikkaan täältä asti lonkalta vaan yhden. Tos on tommonen. Tässä on sipu, jos tahot. Okei, noin.
vuoren päällä kattoo snipuun. Siis missä se on? Lähti tulee. Tuolla tuo on niinku monkkuvuorella päin oli. Ei mitä, kun OP toi jo! What? Hakkaako se sut avatarilla pisti? No otti! Karakaa vaan. Mä poraan niitä, 25. Juokse poika. Saa koittaa tähän mulle jotain troppia. 26 kräkki vaihtii 26. Nice. 26 kräkki vaihtii 26 kahesti. Jäi toinen. Toinen tiimi tulee vasemmalta sitten. Kaksi fightti. Jäi. Kräkki toisen tiimi. Ihan ykkönen. No. Ihan ykkönen, 60 vaihtii. Mun luona. 60 vaihtii toisen. Mä en oo saanut tota hengiltä. Se haiti näin ja. Niinku aivan poroilla. Oh my god, nää tuppasut. Mä mennään bigit nopeen. Jostain 6 kilsan päästä mei. Se on aika OP vissi, mä otin aika paljon kräkkiä. Mitä siis se eka tiimi mä kräkkäsin ja vaittasin ja toka tiimi kräkkäsin ja vaittasin ja... No tämä on tuolla boksissa. Tulee uusi tiimi vaihto vai? Kräkki. Jäi. No täällä on uusi tiimi. Jäi. No ei, otit sä molemmat. Joo, otin. Se haltuu. Mä tuun sinne pönne. Mä en tiedä mitä nää tekee. Sä ne aikaisemmat. Lootsa nyt. Mä sain haitin täältä. Tupla editti. Oh my days! Mä oon niin huono pelaa. Mulla on haitin. Toinen tekee sen tähän omaa. Mä koitan puottaa sitä. Pudota vai jos pystyt. Nää kaksi mut seinällä! Mä koitan vaan perry. Missä ne menee? Mä en pysty puottaa, se on niin korkealla. Tai siis... Yks putos. Nice. Mä hyppään alas. Vasta jos haluaa. Tässä on vihu! Ihan yks OP. Lähti karku. Joo, mä oon tulossa. Se on ihan yks OP, porataan paskasta. 28 vaihtii. Nice. Jäi! Mikä se ne varmaan... No se stormitin, mä en tiedä, selviis näistä tuolta stormista rehellisesti. Mä tiiä, ottikaa se revi, mä en tiedä saanko mä sitä. Ota toi medare. Mä voisin vähän kattoo. Tuolta tulee, tuleeko? Mä rakensin aika ison tornin, että mä näen ne tuolta. Tulee. Joo, mä näin tilauksen. Joo, no ihan... Mut antaa muualtakin tuolta. Ja kattoo sitten sinne sieltä ihan. Oot eiku Artemis, onks toi joku botti? Toi tulee alueelle tästä. Toi näy sope. Toi niin jäi. Oh, mä oon tästä elämäni. Toi ihan yks opet jäi. Nice. Mut tossa tulee uusi tiimi. Joo, padilla, 27. Nois. Ne vaan karkuu, ne lähti dashään karkuun. 116, 24 voittiin. Nois. Noihan meijä. Noin jäi. Niin meijä. Nois. Mä lähden kyllä nyt zonelle. Mä haluan mennä alueelle, mä hakkasin näin. Näin jäi! Nice. Läntäs tohon rantaan. Tossa. Tässä eli alueelle täällä, tänne päin. Joo näköjään. Koitetaan kiertää, sala. Niin se meni. Tässä. 26 flightii. Pysykö se friendio? Sen friendi kiertää jostain elämänsä, kun se oli se rapuus. Missä nää niinku menee? Nais, auto. Ja mä oon hiljaa. Mä en löytänyt vihuja. Sä löysit. Salaa. Siis mä en voi löytää omii, kun sä löydät. Salaa. Salaa molemmat.
salatapoja 2. Oh my god, miten sä löydät täydellisesti? Siinä on just sulla OP, kun sulla on Infinite Dashit, niin OP. Niin totta, facts. Sulla on siellä taas tiimiko. Ei rehellisesti täällä oli joku, mutta mä en, se katos, se niinku katos ihan jonnekin. Mulla ei mitään haju mihin tää jätkä katos. Okei, mä löysin. Tänne on näkös. Ui! Tässä on kaks jotain. Karkaa. Toinen jäi. Ei, se sait sen toisen. Napsa! Ei jumaa. Kauttaleva! No. Paljon sulla killei? 11. Okay. Ei, onks sulla mahdollista enää saada? Onks sulla 13? Mulla on 13 salaa. Tasoihin, jos mä otan molemmat. Ei ku ei, täällä on yksi vaan jäljellä. 116! Se juus nipas mut! Arska, et hävii tätä nyt! Mä revan, mä oon hyvä kameri. Se on nipattu buddy, se hiilaa vaan. Tiedätkö mitä, toi on se joka riiputtaa se kaveri. Vedetäänkö tää ihan Holda. Joo, mulla on se nipo. Mä vedän nopea body siihen. Mä usuin siihen body aikaisemmin ja se ei hiilannut vielä mun mielestä. Siis tää osaa rakentaa myös. Siis oh my god, kun tää rakentaa kuikeringää. Mä oon fullboxissa. Taas, fullboxissa. Mä luvataan tuohon. Aa, no scope. No! Jan Knipille! On se niin helppoa, se on paras tupla V-duo. Legit, no cap! Mikä ränki sä sait? Nousin Silverissä ylöspä. Ai että, katsotaan mikä mä oon. Mä oon Diamond 3 oli vissi ennen kuin en tiedä. Ei, mä oon saanut edes ränkappia. 25 tapo voitto, ei siinä, tulee aika hyvää. Jos nyt uusi kanava, tehkää kanavan tilaukseen ja käykää kaikki, että tykkäystä sun muuta.